Äärimmäisen uhanalaisten merenrantaniittyjen tärkein hoitomuoto on laidunnus. Valtaosa Suomen merenrantaniityistä keskittyy Pohjois-Pohjanmaalle, jossa laidunnukseen on saatu noin 4000 hehtaaria merenrantoja. Laidun eläimiksi sopivat esimerkiksi lihakarja ja lampaat. Pohjois-Pohjanmaalla Siikajoella Marko Kurikan lampaat ovat laiduntaneet kesäisin merenrannalla jo vuodesta 1990. Nehän syö kaikkia heinää, mitä täällä on. Mieluista heinää varsinkin, kun täällä on varaa valita. Kaikki kukat, sienet, pajut, lepää, kaikki lehtipuukille. Tämä oli läpipääsemätöntä rytteikköä ja pajukkua. Siinä on ollut kova homma raivata ne pois. Laidun kausi on tärkeä osa vuoden kiertoa niin laidun eläimille kuin viljelijöille. Rantalaiduntaminen parantaa eläinten hyvinvointia, sillä ne pystyvät toteuttamaan lajinomaisia käyttäytymistarpeitaan, kuten syömiskäyttäytymistä, liikkumista ja sosiaalisten suhteiden hoitoa. Kyllä, ne tykkää täällä olla, kun täällä on laajat alueet, mitä saa. Milloin haluaa mennä syömään ja tulla pois siitä tuohon. Eivät ole mitenkään kiinni missä. Rantaniityillä viihtyvät monet vaateliaatkin putkilokasvit ja hyönteiset. Ne ovat sopivaa elinympäristöä linnuista esimerkiksi kahlaajille ja sorsalinnuille. Samalla rantalaidunnus parantaa alueiden maisemallista arvoa. Kun laidun eläimet syövät maiseman avaraksi, valo lisääntyy ja ravinteita vapautuu muiden kasvien käyttöön. Kasvilajisto monipuolistuu ja jopa uhanalaisia kasveja palautuu alueelle. Ne voivat tulla siemeninä meriveden mukana, jopa lintujen, muuttolintujen varpaan väleissä, laidun eläinten sorkkien mukana. Leviämisreittejä on useita. Nämä ovat nämä yleisimmät. Ja sitten on vielä siemenpankki. Eli pitkään laidunnetuilla alueilla perinnemaisemakasvit tekevät semmoisia siemeniä, jotka kykenevät itämään jopa vuosikymmenien jälkeen siitä, kun se viimeinen kasvi on kuollut. Eli jos elinympäristö muuttuu lajille suotuisaksi, että siemenpankista voi nousta yllättäen vuosikymmenien jälkeen sellaista lajistoa, joka on ollut paikalla vaikka 20 tai 30 vuotta sitten. Perinnebiotoopin hoitaminen lisää monimuotoisuutta myös linnustossa. Linnuille rantaniitty luo loistavat puitteet. Uhanalaisista kahlaajista muun muassa suokukko, etelän suosirri ja mustapyrstökuiri vaativat laajoja matalakasvuisia rantaniittyjä pesimäympäristökseen. Ehkä se luo tämmöiselle matalakasvuiselle kasvillisuuteen sopeutuneelle lintulajistolle niin sovelian pesimä- ja ruokailuympäristöön. Rantalaiduntamiseen liittyy myös huolta. Yksi näistä kysymyksistä on laidun eläinten vaikutus vesistöjen ravinnekuormaan. Pilaako eläinten lanta rantaveden? Toisin kuin usein luullaan, tutkimuksen mukaan rantalaidunnus vähentää Perämeren rantalaidunten kasvillisuuden biomassaa, siihen sitoutuneiden ravinteiden sekä rantaniityn ravinteiden kokonaismäärää. Kun laiduntavat eläimet syövät vesi- ja rantakasvillisuutta, ne ottavat samalla talteen kasveihin sitoutuneita ravinteita, eli typpi- ja fosforipitoisuudet laskevat. Laidueläimethän käyttää kasvuun sen typen ja fosforin, mikä niistä kasveista tulee. Osahan niistä toki menee virtsan ja lannan mukana tuonne rantalaitumelle, mutta osa sitten sitoutuu siihen eläimen kasvuun ja sitä myöten sitten poistuu laidualueelta. Ja sanotaan, että tämä on semmoinen negatiivinen ravinnetase, mikä näille rantalaitumille sitten muodostuu tämän kautta. Rantalaidunten käytöllä on positiivisia vaikutuksia myös ihmisille. Maisema-arvon myötä rantalaidunnuksesta on iloa myös ohikulkijoille, lintuharrastajille ja muille alueella liikkujille. Ja luonnon monimuotoisuuden lisääntymisen myötä meille kaikille. Eli viljelijät ennen kaikkea hyötyy, mutta tietysti se luonnon monimuotoisuus on tärkeä. Ja näiden ranta-alueiden käyttäjät.
jotka virkistyskäyttää näitä alueita ja hyötyy ehkä elinkeinojen kautta.